rajoja tarvitaan. Tämä kulunut viimeinen vuosi on ollut sellainen, joka on taas osoittanut se, että rajoilla on iso suuri merkitys. Ne on annettu meille ihmisille turvaksi. Tuo sota tuolla Ukrainassa sitten on kertonut, että mitä tapahtuu, kun rajoja ylitetään, kun rajoja ei kunnioiteta. Se on aina katastrofi. Mieleen tulee eräs oppitunti, jonka pidi tuolla Rovaniemellä kasiluokkalaisille. Siellä yksi sitten oppilaista, kun sai kysyä niin, tai kommentoida, niin sanoi, että kun se Jumala rajoittaa niin paljon elämää, ettei hän halua sellaista Jumalaa, joka rajoittaa. Ja siitä sitten keskusteltiin ja hän oli sitä mieltä, ettei semmoista asiaa ole olemassakaan kuin synti. Kaikki on luvallista. Jokainen saa tehdä mitä haluaa. Sanoin tuolle kasiluokkalaiselle, että vaan mietipäs kuule, että mitä sanot semmoisessa tilanteessa, että kun tänään vielä menet päivän päätteeksi koululle ja istut siellä tunnin kaksi opiskelemassa. Ja sitten kotiin lähtiessä huomaat, että joku on varastanut sinun kännykän. Sanotko sinä vielä sittenkin, että on hienoa, että ei saa rajoittaa ihmisten elämää. Pitää saada itse kunkin tehdä mitä haluaa. Vai suututko ja sanot, että nyt on tehty väärin. Nyt on loukattu sinua, kun on varastettu sinun kännykkä. Kaveri oli vähän aikaa hiljaa ja oikeastaan hänelle ei enää kommentteja ollut. Kun me mietitään tätä kristillistä uskoa, monella tulee mieleen esimerkiksi ne 10 käskyä, joita joskus rippikoulussa piti ulkoa opetella. Silloin se saattoi tuntua tympeältä ja typerältä. Mutta mietipäs ihan tarkemmin. Oikeastaan nuo 10 käskyä ovat sellaiset, jotka kertovat hyvän elämän rajoista. Jos niistä rajoista pidetään kiinni, niin ihmisten on hyvä ja turvallista elää. Mutta aina kun niitä rajoja rikotaan, tapahtuu huonoja asioita. Niin, rajoja olla täynnä. Rajoja lapsille, rajoja meille aikuisille, rajoja meille kaikille ihmisille. Rajat, turvalliset rajat, tuovat loppujen lopuksi sen vapauden, jota me itse kukin kaivataan. Ei muuta kuin taivaan isän siunausta tähän päivään, tuleviin päiviin tällä viikolla.